vaan kaikille. Huomasitte varmaan, että tämän nimi on Mä luon, te päätätte. Eli koska mä en tiedä, miksi mä pitäisin tämän otsikossa, että mä rakennan, te päätätte, koska tässä me luodaan nyt näitä hahmoja. Mä oon niin innoissani, että me lähestytään sitä, että me päästään pelaamaan. Eli tässä videossa mä ajattelin tehdä ainoastaan tänne mummon. Eli seuraavassa videossa tulee äiti ja se papparainen. Eli edelliseen siihen mä rakennan päätätte osa 8. Siellä kommenteissa on 3 kommenttia, mutta älkää nyt enää siihen mummon juttuun kommentoiko, vaan siellä on vielä se äiti ja isä, siellä on vielä se äiti ja pappa, eli niihin kommentteihin, mitkä nyt näkyy tässä, niin voitte laittaa lisää kommentteja, koska sit ensi videossa mä vielä käyn ne kaikki läpi ja valikoin sieltä parhaimmat ja mielenkiintoisimmat. Joten tässä jaksossa me tehdään meidän mummo, ja tästä kauniista naisesta tulee nyt meidän mummo, ja Ihan ekana me tottakaa laitetaan, että se on mummo. Ja mulle sanottiin tosi paljon, että voisiks me tehdä niinku, mä itseasiassa laitan suoraan täältä, että lisää vämpyyriä, että poistetaan tää täältä. Eli mä tein tästä vämpyyrin, koska sitten tästä tulee kuolematon, eli meidän mummo ei voi kuolla koskaan. Ja mä en kestä, tää on niin hauskaa. Okei, eli kukaan ei ehdottanut oikein, tai no oli siellä pari nimiehdotusta, mutta mä ajattelin, että me voitais nyt randomilla ottaa, eli Sonja. Soiko nimi on Sonja? Sonja Pikkarainen on siis meidän mummon nimi. Ja tosi moni sana, mä en tiedä, olisi pitänyt varmaan laittaa nää järjestykseen nää jutut. Mulla on täällä Wordissa nää nyt ihan sekaisin, mutta ei se haittaa. Eli täällä otettiin muun muassa tosi kiltin näköinen perusmuodossa, mutta vampyyrimuodossa se on niin pelottavan näköinen, että sä vaihtaisit kadun puolta, jos se tulisi vastaan. Toi oli superhyvä idea. Se me tehdään. Ja sitten mummalle 2 asua jokaisesta kategoriasta. No mä en tiedä periaatteessa, koska vampyyrillä sillä on niinku eri vaatteet. Ja toiset, mitä se käyttää normaalisti, ja toisia se käyttää vangituiden lasten luona. Mä ajattelin, että tää käyttäisi sitä vampyyriä asuu niiden lasten luona. Ja mummun perusvaatteet vois olla sellaiset normaalit, eli niinku harmaat hiukset, mummumainen mekkopyörät, silmälasit, TMS. Ja toi on mun mielestä ihan hyvä idea. Ja mä en nyt löydä sitä kommenttia, mutta joku sanoi, että laita ulkoilmasta ne jotkut sykerät, vai mikä se oli, hiukset, joten katsotaan mitä se tarkoittaa. Tää muuten näyttää, eihän tää nyt ole vielä vanhus. Mä ajattelin, mistä näyttää näin nuorelta. Okei, elikkä täältä sit laitan paketit, ulkoilma, mikä sykeröt, ai nää, hei, nyt on hyvät, oh my god. Sitten ehdotettiin tosi paljon, että laitaisin punaiset silmät ja mitä kaikkea, mutta mä ajattelin, että tähän, koska en mä nyt, voi herrajestas. Että tähän mä voisin laittaa ruskeat silmät tai mustat. Itseasiassa, en mä tiedä. Ehkä mä laitetaan tällaiset ihan tummanruskeat, koska ihmiset sanoo, että laita tummanruskeat silmät tai mustat. Niin, että koska tää on tällainen mummomainen. Mut mä en tiedä, kun jotkut sanoo siitä, että jos olisi jotain harmahtavat, niinku punaisen harmaat hiukset, että niinku, et ne hiukset olisi niinku veressä. Mut ehkä mä laitan nyt harmaat hiukset. Katsotaan sitten myöhemmin, jos vaihdetaan sitä. Ja laitettiin, että niinku, et paljon elämisen merkkejä. Ja täällä itse asiassa nyt niinku, näkyykin näitä ryppyjä ja kaikkea tällaisia. Ja mä en tiedä näitä, mä en varmaan tähän laita. Sitten laitettiin, että laita please kultahampaat, niin mä laitan. Sitten vampyyrimuodossa sillä on noi torahampaat, mutta tässä muodossa mä en tiedä, miten se voisi niinku, muuttaa se hampaat, kun se niinku, muuttuu tossa. Mutta joo, mä otan tänne vaan kaikkea tällaista niin kuin ällättävää. Tää näyttää hirveältä. Sitten kohta me muutetaan vähän enemmän niin kuin tätä niin kuin kropan muotoa ja kasvon piirteitä ja kaikkea, kun ootte antanut tosi hyviä ideoita. Mä en tiedä, mikä näistä voisi olla hyviä, kun mulle sanottiin, että laita just suomuja tällaisia. Niin periaatteessa tässäkin voi olla tällaisia, että tää niinku, sit mulle sanottiin laita mustat silmät. Mutta periaatteessa mä laitan tän, sit me niin kuin meikataan tähän tosi niin kuin sellaiseksi, tai ehkä... ehkä tässä voisi olla nämä niinku lievät tällaiset, että tämä ei niinku näytä niin pahalta. Että me tehdään tästä kumminkin sellainen kaunisherttainen mummo tai tällainen. Ja sitten katsotaan kommentteja.
Eli voisi olla vanhanaikaiset vaatteet, paljon koruja, joku väriteema. Lisäksi mummolla voisi suunnitella jonkun lapsuuden tarinan, jonka takia mummo kidnappaa lapsia. Eli jos vaikka lapsi mummoa oltiin käsitellyt väkivaltaisesti, niin se haluaa purkaa väkivaltaisesti vihansa lapsiin. Muuten mummo voisi esittää kilttiä. Mummolla voisi olla myös kaksi arkiasua, bla bla. Ja toi oli siis hyvä idea, että mä ajattelinkin, että mä teen jonkun tarinan, mutta siis mä mietin, että jos mä teen esittelyvideot näistä, vai pitäisikö tehdä joka hahmosta esittelyvideo tai sellainen niin kuin lyhyt ja ennen kuin, niin kuin aloitetaan se let's play. Se voisi olla hyvä, koska sit mä voisin periaatteessa kertoa tämän elämän tarinan siinä videolla. Siitä tulisi ihan sikahyvä muuten, herranjestas. Mutta harmaat hiukset, katsotaan nyt aika ruskeat silmät, joo, kultahampaat, kalpea, okei, okay, kalpea. Apua, ei nyt täältä. Täältä kasvot, missä oli se, täältä on ihan väri. Laitaanko mä niinku ihan valkoisen? Tai no eihän tää on ihan valkoinen. No joo, jos tää on kalpee. Laitetaan tän värinen, tää on aika niinku. Sitten ison nenä haluttiin, okei, laitan sille ison nenä. Ison nenä, noin. Siinä on, eikö se ole kaunis, tää haluaisitte ison nenä, noin. Pitäisikö se olla vielä sellainen, tiettekö se niinku koukkunokka? Ei, miten mä saan siitä sellaisen? Oh my god. Vai pitäisikö sen olla... Joo, käännetään tolleen. Noin. Siinä on hieno nenä. Mä en tiedä, olisiko tässä pitänyt tehdä vähän silleen, tai ehkä se on niinku vähän kumminkin normaalin näköinen, mutta en mä tiedä, mitä mä teen. Please. Okei. Okay. Sen nenä on nyt tollainen erittäin kaunis. Sitten terävä leuka. Okei, okay. Terävä leuka. Miten mä saan sun leuasta terävän? Nainen, auta minua. Tässä on yksi. Oh. Oh my god, tästä tulee niin kaunis. Siis mä niin haluisin, että tää on mun mummo. Pitäisikö sen leua mennä tonne? Okei. Okay. Ehkä vähän silleen... Niin, no joo, tässä on terävä leuka, tässä voisi oikein vetää jollain rampilla. Miksi mun tulee tästä mieleen, että täällä voisi pitää skeittilaudalla tossa? Okei, okay, joo, mä oon hiljaa. Sitten kukaan ei sanonut esimerkiksi huulista mitään, mutta mä ajattelin, että huulet voisi olla tällaiset pienet huulet. Ja sitten posket. Jos mä vaan laitan, että se on vähän tällainen lihavampi yksilö, apua. Noin. Tuo huuletkin menee nyt tulee erittäin hienosti. Noin. Ehkä mä en tee tällaista. Sitten otsaryppyjä. No sillä nyt on otsaryppyjä. Ai niistä haluttiin, että ylimielinen kävelytyyli. Eli katsotaan, mikä näistä oli ylimielinen kävelytyyli. Tai vampyyri. Eli joko mä laitan tän. Mutta ehkä mä en laita tätä, kun tää voisi olla vähän silleen... Onks tää ylimielinen? Tää on ehkä tää naisellinen. Eiku tää on ylimielinen, joo, tämä, kyllä. Äänestä ei sanottu muuten yhtään mitään. Mulla tulee mieleen, että sen ääni voisi olla vähän möreä. Mä en tiedä kuuluuko tästä läpi, mä unohdin, että mulla on aika kovalla nämä äänet, kun mulla on headsetti päässä, niin toivottavasti tässä alussa ei nyt vähän kuulunut tosta niinku mun puheen seasta tätä musiikkia. Mä laitan kohta hiljaisemmalle. Katsotaan eikä tää ääni, niin että millainen tää voisi olla. Prowess protege. Bazunia. Okei, ton ääni voi olla tollanen. Toi nyt aika 5/5. Sitten voitaisiin samalla ottaa tää luonne, eli kaikki pahaksi. Eli mulle laitettiin niinku, että tavoite voisi olla ehkä pahanteko ja siitä yli-ilkimys. Eli yli-ilkimys, joo, haluaa pilojen pahantajan mestareksi. Toi on hyvä. Sitten koska piirteet voi olla vain 3, no ainakin tosi korkeaksi niin kuin suosikiksi oli tää mielipuoli. What? Eli tää on hullu mummo kirjaimellisesti. Sitten oli, että tais niinku ilkeä, ja sit jotkut laittoi, että tuittupää, mut mä mietin, ja sit joku laittoi, että epäromanttinen, että se pappa yrittää sitkeä. Mut ehkä mä laitan just niinku, että paha, ja sitten no ilkeä, onks täällä ilkeä erikseen niinku? Itse varmaan tuittupää, hilpeä. Ilkimys, joo, ilkimys. Noin. Tässä on tän hienot tavoitteet, tai noin. Sitten katsotaan laiha. Joku laittoi, että laiha, mutta sit aika moni laittoi, että olisi vähän niinku pulleempi, koska sit se papparainen voi olla sellainen laiha ja urheilullinen, niin tää voi olla vähän tällainen pulleempi.
Ja tota, erilaiset mummolle erittäin asialliset, siistit, mutta vanha-aikaiset, mutta vähän oudonnäköiset vaatteet. Mummo on alavatsasta leveyssuunnassa vähän lihava, eli niinku, just niinku tälleen, vähän lihava. Ehkä tää on hyvä. Sitten tosi moni sanoi, että laita roikkutissit. Onpas näitä vaikea ohjata, näitä tissejä. Noin. Tässä on mummon hienot roikkutissit. Sitten tota, otsarivit kaulakorjalla hypnotisoi lapsia. Toi on hyvä. Katsotaan täältä kaulakoru. Mikä voisi olla hyvä, millä hypnotisoi lapsia? Periaatteessa toi, koska tossa on tollanen. Tai sit vaan joku pallo. Sen pitäisi olla vähän silleen niinku, että sitä ei välttis huomaa. Tai sit joku tällainen. Onpa vaikee. Oisittepä te sanonut jonkun, että minkä mä laittaisin. Mun mielestä tää voisi olla ihan kiva, koska tosi moni haluaa, että mulla on tää vampyyriteema. Katsotaan, se riippuu vähän, että mikä arkia sun me tälle laitetaan. Laitetaan nyt tälle, laitetaan tämä vähäksi aikaa ja sit katsotaan, että mitä arkia sulta. Sit mä unohan ton, en mä tiedä. Katsotaan, vaikka ton värinen. Mut sit tota, aika moni ehdotti, että vampyyrivaatteet. Mä laitan vampyyrivaatteet sitten tälle toiselle muodolle. Mut mä laitan vampyyrivaatteet sitten tälle toiselle muodolle. Ja tota, mummon mekko, jossa on se takki ja siinä on se kukkamekko. Okei, eli tota, mikä kukkamekko? Tässä ei kyllä ole takki. Tää. Okei, joo. Tää on itse asiassa hyvä. Ja sit niinku tarvii just tän, että on niinku kukka. Mietin, mikä väri voisi olla hyvä. Pitäisikö tää oikeesti olla tällainen niinku pinkki, että on niinku todella lempeä mummo? Vai keltainen? Ehkä se voisi olla tällainen... Tai tää. Joo, jätetään tää. Sitten tota, korkokengät. Voisi kyllä vaan jättää nää. Kukaan ei mun mielestä... Mulle sanottiin vaan, että laitan niinku korkokengät. Mun mielestä en mä ihan varma. Joten laitetaan vaan korkkarit, mutta tota, mä en tiedä minkä väriset. Ehkä nää voi olla tämän väristä, noin niinku mätsää tonkaan. Sitten tota, mulle sanottiin, että laita puutarhahanskat. Okei, laitetaan puutarhahanskat. Mä en tiedä, mikä näistä on niinku puutarhahanskat. No, keilaushanskat. Ehkä nää, mutta jos olisi ollut niinku vihreät. Hitsi. Mä olisin halunnut vihreät hanskat. Jaa, täällä on vihreät. Mut en mä tiedä. Ehkä noi ei sovi. Ehkä laitetaan jätetään vaan tällaiset punaiset hanskat. Puutarhahanskat, kyllä. Vai itse asiassa nää on niitä rosvon hanskoja ehkä. Vai onko? No, ja laitetaan noin punaiset, että se näyttää vähän tällaiset lempeältä. Ai niin, mulle sanottiin, että laita paljon koruja. Niin, joo. Okei, jos me laitetaan tällainen jutut korvakorut, apua. Ai niin, ja silmälasit piti laittaa. Miksi mä unohan kaikki niinku oleellista? Se täällä ei ole vielä edes meikkiä. Mutta pyöräät silmälasit. Nää ei ole ehkä ihan niin mummomaiset. Nää on mummomaiset lasit. Noi vois laittaa. Joo, noin on tullut klassista luksuskamaa. Setistä. Mikä väriset? Nää vois olla valkoiset, että se on tehnyt ne ihmisen luusta. Ihan hirveetä. Okei, sitten tota, korvakorut laitetaan täältä. Tota, pitäisikö olla jotkut isot näyttävät korvakorut vai niinku... Vai hei, pitäisikö olla tällaiset, niinku, että tää on kilttimummo? Miksi sä nyt näytät itsestäsi pahoja puolia? Sun piti olla kilttimummo. Oho. Joo, jätetään tollaiset hienot... toi vähän pukaa toi, noi lasit tulee ton korvasta läpi. No, tää mummo on halunnut, että ne pysyy sen päässä. Okei, sitten tota, tää on niin, niin kaunis mummo. Sit laitettiin, että laitan niinku sellaiset jotkut, eiku hetkonen, tähän piti laittaa mummomaiset meikit, tai sellaiset niinku perus, ja sitten tota, tohon, tulee tohon juhlameikkiin, eiku juhlameikkiin. Juhla-asu on sellainen nuorekas ja sellainen, että tää luulee, että se on nuori, mutta tää on tän niinku tällainen vale-asu, että se on erittäin kiltti. Sitten aina kun se menee baariin, niin se yrittää olla sellainen erittäin nuorekas. Eli tota, ei mitään tollaista tarvii, no ehkä vähän poskipunaa voisi olla tällaista, tai kaikilla mummoilla on kyllä niinku jotain. No laitetaan näistä hempeen pinkkiä, ja sit onks mummoille näissä huulipunaa, laitetaan punaista huulipunaa vaikka. Ja nyt tää on varmaan niinku aika fine tämä asu. Eli tässä on meidän ihana, lempeä mummo. Ton korun voisi kyllä jättää, se voi olla tollanen. Sitten tää juhla-asu. No ehkä tällä juhla-asulla ei ole niin väliä. Jos laitetaan vaan juhla-asuksi tota... mä en tiedä, mikä näistä olisi hyvä. Mikään ei näytä hyvältä tän päällä, herranjestas.
No ehkä juhlaasu voi olla tällainen. Otetaan nämä korut pois. Musta tuntuu, että mä en hirveästi tätä juhlaasu edes pidä tällä, joten täällä ei ole niin väliä, mutta laitan tuolle nyt perus tällaiset vaan pinkit kengät. Ja olisiko täällä nyt pitänyt, ne silmälasit kyllä varmaan pitäisi olla päässä niin kuin koko ajan, koska miksipä ei, noin. Mut mä en nyt tiedä, olisiko ne sittenkin pitänyt olla tässä arkiasussa ne ruskeat, tai nää lasit. Mä en nyt tiedä, kumpi näyttää paremmalta. No ihan sama, mä jätän noin vaaleet. Sitten urheiluasunnon. Musta tuntuu siltä, että tää mummo ei hirveästi urheile, mutta tää urheiluasu voisi olla tällainen, just tällainen, erittäin nuorekas pinkki. Ja sit, no en mä tiedä, tää näyttää nyt jo ihan hyvältä, ei laiteta muuta. Sit missä uniasussa tää voisi nukkua? Tää on nyt vähän, pitäisikö tää nyt olla sellainen, että tää yrittää olla tosi nuorekas? Joo, laitetaan tää. Tää yrittää olla tosi nuorekas. Laitetaan tällainen kunnon asu, kyllä. Tässä on tää mummon hieno mä en sano, mitä mun tuli mieleen tosta, kun toi teki ton. Sitten tulee bileasu, eli tää on nyt tää, että tää yrittää olla tosi nuorekas ja tällainen niinku fancy, jos onks joku, ei kun bileasusta nuorekas, uimaasusta fancy. Eli tää pitää olla nyt tosi nuorekas, joku ihan sairaan hyvä just tällainen minihame ja oi herranjestas. Jos tää olisi mun mummoni. En kyllä. Tää on just tällainen, ei kun tää on mummomainen bileasu. Mut sit jos mun pitää laittaa joku nuorekas. Eiks tää ois aika nuorekas? Mut en toisaalta mä haluisin ehkä, että täällä on niinku kunnon, tai en mä tiiä. Kos nää mekot ei hirveesti niinku istu tälle. Pitäisikö täällä olla joku niinku tällainen? Tää on muuta. Tää näyttää oikeesti hyvältä. Joo, tällä se voisi laittaa. Tää yrittää, tai siis niin. Ja sit laitetaan todella räväkät meikit, kun pyydettiin, että laittaisi räväkkää meikkiä, joten eiköhän laiteta kunnon, eikö hetkonen, nythän mä muutin sen koko silmiä. Meikki, kyllä, joo, täällä. Joo, ehkä mä en mitään tällaisia laita. Mutta mitä mä voisin laittaa? Jos piti olla räväkät meikit, testataan, jos mä laitan täältä. Pitäisikö silloin olla niinku oikeesti, se yrittää olla tosi cool ja se laittaa niinku rajaukset pinkiksi, koska siis joo kyllä, vai pitäisikö ne olla valkoiset? Ehkä, niin no toisaalta. No katsotaan, sitten tehdään sille kunnon kontuurit, se ei osaa oikein häivyttää niitä. Sitten pitäisikö silloin olla tällaiset? Ei, kun laitetaan ihan kunnon tällaiset. Tai itse asiassa niin, no toisaalta se, joo tällaiset, se luulee, että on jotain muotia, että on tälleen niinku tollainen keskikohta vaan tolleen meikattuna. Sitten onks tää nyt niinku tässä? Ei tää nyt näytä silleen, että täällä olisi hirveästi meikkiä, koska noi rajaukset on ton väriset. Mä en nyt tiiä. Vai pitäisikö, jos pitää olla räväkät meikit. Hei, tää sopii tää asunkaan. Otetaan noin rajaukset, laitetaan ne rajaukset kyllä mustalla. Koska sit tää näyttää, että täällä olisi enemmän. Nää on varmaan näistä paksuimmat rajaukset. Niin tässä on nyt meidän bilemummo. Ja sit tän uima-asun pitää olla fancy. Mites, hetkonen, oliko sillä silmä? No, tää ei tarvii bileasuun silmälaseja, eikä urheiluun, koska ei se nyt oikeesti mene edes urheiluun harrastamaan. Mutta jos tää pitää olla fancy, niin me voitais, no tää on ainoa mun mielestä hieno, joten jos se on fancy, niin vaikka toi, täältä tämä sama, tällainen hieno liila. Sit vois laittaa sille jotkut kunnon tähän hienot korut, sormukset löytyy täältä pinkki ja sitten, mitä mun pitää laittaa, aurinkolasit, koska fancy, apua. no niin, olisiko toi hyvä vai pitäisikö olla tällaiset? No laitan tällaiset, että on vähän hauskemman näköinen. Noin, tässä on erittäin fancy, ei toi kyllä oikeesti oo. Mutta tässä on nyt meidän hieno mummo. Kuinka vaan pitkä tästä, mä en ole tehty vampyyrijuttuja vielä. No, katsotaan kuinka pitkä tästä tulee. Mutta mä en ole nyt varma näistä, mitkä hiukset mä laittaisin tähän, koska mut pyydettiin tosi paljon, että laita jotkut pitkät hiukset, ja sit pyydettiin, että laita pinkit hiukset, mutta mä voisin laittaa punaiset, että ne olis just niinku verenväriset tai tälleen. Toisaalta tää näyttää kyllä nyt tosi hyvältä, tää näyttää ihan hirveältä tää mummo.
näyttää tosi hyvältä, hirveältä tämä mummo, kyllä. Sitten mä haluan voi vitsi, miten mä nyt pääsen sun silmiin käsiksi? Silmät, eli punaiset silmät, nää varmaan vois olla, eikö hetkonen niin, tai sit valkoiset vai mustat. Pitäisikö nää silmät olla mustat vai tällaiset? Oho, ulkona sataa vettä. Laitetaan mustat silmät. Toisaalta noi silmälasit kyllä niinku tuo tällaista niinku... Tai tällaiset lasit. Sitten on sataa ihan kaatamalla vettä. Jätetään nämä ruskeat lasit. Sitten mulle sanottiin, että käytä tosi paljon noita vampyyriasuja. Okei, joo, ei tässä oikein ole mitään niinku uutta. Eli vampyyriasu, toi ei ole vampyyri. Toi on vaan mun lempimekko. Mut se ehkä ihan tälle soi hirveesti. Ei vanhemmuus, vaan vampyyri. Eli tää ei istu täällä yhtään, joten musta, joo, tää on hyvä. Kivan tollanen, joku tässä raskaana tää mummo. Noi hanskat vois periaatteessa, tai no ei, kun laitetaan sellaiset nää hanskat, joo kyllä. Miten mä saisin tästä nyt erittäin pelottavan näköisen? No en ainakaan näillä niinku meikeillä, koska punainen huulipuna. Vois laittaa vaikka tollanen, sit laitetaan, no täällä vois olla kans tällaiset. Silmät rajataan kans tällä ihan mustalla. Sitten jos laitan täältä mustat nää, sit katsotaan kasvot, täältä otetaan eiku hetkonen, niin. Olisiko muuten ottaa joku vampyyrityyppi? No en mä nyt enää sitä ala silleen muuttaa. Katsotaan, ihon väri voi olla ihan valkoinen tässä vampyyrimuodossa. Sitten otetaan täältä ihon yksityiskohtia, vähän otsaryppyjä lisää ja... Eiku hetkonen. Joo, tollasta. Vampyyrin kulmakarvat. Joo. Mikä näistä on pahin? Tää. Ehkä tää näyttää niinku vihaisemmalta oikeesti tässä. Sit otetaan... kumpi on pahempi? No tää. Tällaiset silmät. Sit laitetaan tollaset. Voiks laittaa montaa? Ei. No laitetaan nämä. Sit laitetaan poskiin. Laitetaan... tollaista hienoa. Eiku hetkonen, niinku tässä voi olla vaan... Eiku nyt on niinku tol puolella on tollasta. No kai vaikka tolleen. Sit vampyyrin suu, eli tähän... Vois olla suonia. Sit hampaat. Nyt sille tulee torahampaat. Mä en tiedä mitkä näistä, oisko sille niinku... Tällaiset vampyyrihampaat vai tällaiset? Ehkä tällaiset, koska tää näyttää nyt erittäin tällaiselta hirveältä, ilkeältä. Joo, tässä on nyt tää. Mä en tiedä, onks... Näillä ei periaatteessa oo sit niinku väliä varmaan. Musta tuntuu, että mä en näit vaiha ees. Tää voi joo vampyyrinä olla tällainen, mutta vampyyriasu on vaan niinku tällainen. Ainoa mikä on, niin on tää uniasu, mutta tää uniasukin voi jäädä. Eli joo, musta tuntuu, että tää on nyt valmis. Mitkä kengät täällä on jalassa? Täällä on korkokengät. Katsotaan, tai itse asiassa laitetaan täällä vielä paljon koruja, kun niitä pyydettiin. Täältä puuttuu se, tai no itse asiassa toi voisi olla se hypnotisoimisjuttu. Mä en osaa sanoa sitä, mut toi siis, kun tossa takis on tollanen. Laitetaan tollaiset pitkät bootsit, joita ei kyllä edes näy tuolla. Sitten piti laittaa paljon koruja. Pystyy laittaa tohon. Toi voi olla tollanen, koska sen hiukset on punaiset. Sitten sillä voisi olla tällainen musta sormus. Kyllä näkyy siinä hienosti. Sitten noi sukkikset ei oikein näy tuolta. Käsineet, ranne. Mä en nyt tiedä mitä vielä mä tänne tungen. Kaulakoruja tai jotain, niin kuin, jotain päähän. Tollaset piikkikorvikset, nekä ei silleen näy hirveästi tuolta. Ei näy varmaan missään tilanteessa. Sitten kaulakoru. Olisiko tähän nyt pitänyt joku sitten laittaa? Ei se niinku näy ees tosta. Joo, okei. Okay. Joo, niinku toi on tollanen korkeakauluksinen, joten se ei näy siitä. Okei, mutta kumminkin tässä on siis Sonja Pikkarainen, meidän erittäin lempeän näköinen mummeli. Ja mun mielestä näyttää hyvältä.
Ja vampyyrimuodossa näyttää tältä. Eli tää ei ehkä näytä ihan niin pelottavalta, mutta en mä tiedä. En mä oikein saa tästä mitenkään erikoisemman näköistä. Olisiko tää kulmakarvat pitänyt olla eri väriset? Jos ei hiusten mukava laitaa mustat kulmakarvat, joo. Mä en itseasiassa muuttanut ollenkaan ton kulmakarvoja tai mitään. Mutta tässä on siis tämä meidän mummo. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Pistäkää peukut ylös ja käykää siitä viime videosta katselemassa siitä rakennusvideosta ja kommentoikaa sinne sen isän ja miksi saan koko ajan isän, siis sen papan ja sen äidin, niitä luonteenpiirteitä ja kaikkia tällaisia, niin voitte päästä sitten videoon. Kiitos tosi paljon kaikille, kun jaksatte kommentoida viime siinä videossa on yli 1000, mun mielestä oliko siinä yli 1000 kommenttia, 1200 tai jotain tollaista, en mä ihan varma, ihan hullua, mutta te olette tosi ihania ja me nähdään ensi videon parissa, moi moi!